Me tultiin dinnerille tähän rantaan. Mä otin rapupastan ja Riku otti rapuja ja perunoita. Mulla loppui kamerasta akku, niin mä kuvailen nyt vähän puhelimella. Mutta näyttää herkulliselta, aika iso vati pastaa. Ja Meri on tossa. Ja tämmönen ihan pieni paikka. Me tultiin tähän meidän hotelli aamiaiselle. Mulla ei taaskaan kameraa mukana, mutta tän näköinen aamiainen saadaan tästä, tätä kuuluu tähän majoitukseen. Ja nyt syödään nää ja sitten 10.20 lähtee meidän kuljetus sinne retkelle, mihin me tänään mennään. Nyt vähän aamiaista. Käytiin estämässä aamupalan jälkeen näitä empanadoja, mitkä on ihan meidän suosikkeja. Ja Riku lähti jo edeltä takas huoneelle. Ja mä käyn vielä kaupassa ostamassa meille Gatoradea ja vettä mukaan tonne päivän snorklausretkelle. Me lähdetään nyt snorklausretkelle. Tultiin tänne satamaan, tosta lähtee meidän veneet. Meillä on tällainen vähän yli 10 hengen ryhmä. Ja me lähdetään katsomaan pingviinejä toivottavasti. Niin, nyt on meidän viimeinen ilta täällä Puerto Villamil kaupungissa Isabella-saarella. Me oltiin tänään koko päivä semmosella snorklausretkellä Los Tunnelos -nimisellä retkellä. Ja me nähtiin siis nopeasti lueteltuna niin haita, rausku, kilpikonnia, siis ihan valtavia kilpikonnia, tosi paljon kaikkia erilaisia kaloja, merihevonen. No siinä nyt ainakin oli. Mä varmaan unohdin jotain. Ja nyt me mennään vikaa illallista syömään tänne. Huomenna sitten 3 aikaa lähtee laiva takas Puerto Ayoraan, eli sillä saarelle, mihin me silloin alun perin lennettiin. Ollaan siellä vielä sit 1 yö hotellissa, ja me mennään sieltä yli huomenna sit lentokentälle ja lennetään Ecuadorin ja Kolumbian kautta New Yorkiin. Tästä näkee vähän tää kaupunki. Tää oikeastaan vaan tolleen. Tuolta mennään tonne satamaan, missä lähtee laivat. Tässä on kaikki ravintoloita ja tuolla on hiekkaranta. Ja nyt me mennään viemään pullot tuohon viereiseen ravintolaan, koska jos täällä ostaa kokista tai jotain, mikä on lasipullossa, niin ne haluaa ne pullot takaisin. Tosta lähtee kivutaan meidän huoneeseen noita portaita tonne ihan ylös asti. Ja tässä on tämmönen minikuja. Ja tässä vastapäätä on tommonen meksikolainen, minkä nimi on Kiitos äiti. Me ei olla käyty siinä kyllä kertaakaan syömässä, mutta ihan hauska paikka. Sitten tossa on ollut toi työmaa koko ajan ja tuolla on Viku. Aika hyvän näköinen mies. Tuli. Ja tossa on tommonen matkamuistomyymälä ja tuolta kolosta mentiin meidän hotelliin, joka on tuolla ihan ylhäällä. Tuolla suoraan edespäin on meidän lemppari empanada-paikka. Tässä on siisti välinen polkupyörä. Ja tässä on mä. Me tultiin tähän samaan paikkaan kuin ekan iltana. Mä otin grillattua kalaa ja papuja ja riisiä. Ja Riku halusi kokeilla tällä kertaa kalliimpaa annosta, $12. Niin, rapuja ja riisiä, mutta se näyttää nyt ehkä vähän diettiannokselta. Tää mun on siis $7. Ja tää on tämmönen ihan pieni paikka tässä kadulla. Maistan kalaa. Tässä on tosi hyvä se pintamaku. $7 annokseksi, tosi hyvä. Ai niin, ja mun pitää näyttää nyt kun mä oon videolla. Niin, näitä. Niin me ollaan syöty koko reissu. Tää on semmonen uunibanaani, mikä on litattu. Ja sit nää on vähän niinku perunoit. Mut nyt tässä on kastiket päällä. Niin, mä tykkäsin näistä alkulomasta ihan sikana, mut nyt alkaa kyllä vähän tökkiä. Mut ihan hyvin. Me tultiin syömään jatskit samaan paikkaan kuin täällä saarella ekana iltana. Riku meni sinne maksamaan tämmöiset pehmikset.
toinen jaskipaikka, mikä on tuolla toisella puolella katua, missä käytiin eilen illalla, niin se on nyt kiinni. Niin, tällaisia. Me tultiin vikan aamun kunniaksi täällä Isabellalla niin tänne Concha de Perlalle niin vielä katsomaan, että jos täällä olisi ollut merileijonia niin nyt aamusta, mutta ei kyllä nyt ainakaan näyttää. Vesi on tosi korkealla. Täällä on jätti-iguana ja tosi kaunista. Mutta vesi on tosi korkealla. Silloin kun me oltiin itse uimassa, niin se oli tänne alimmalle portaalle. Tultiin vikan aamun aamiaiselle tähän meidän alakertaan ja nyt harmittaa, koska tänä aamun ei saatu pannukakkuja ja munakasta niin kuin joka aamu. Tänään meiltä ei edes kysytty mitä me halutaan, vaan meille tuotiin vaan hedelmiä, jogurttia ja mysliä. Mutta tässä on vaan se ongelma, että jogurtti on ihan varmasti tosi laktoosista, niin ei ole hirveän kiva, kun tänään on ne laivamatkat ja muuta, niin en tiedä, uskaltaako syödä. Mut joo, nyt me syödään nää ja sitten mennään varmaan syömään ainakin muualle vähän lisää. Tultiin vielä syömään vähän lisää aamupalaa, kun se oma hotelli jäi vähän pieneksi. Niin jaetaan tällainen pannari ja kahviannos. Nyt on tullut aika luovuttaa tää huone. Me yritettiin vähän pitkittää täältä huoneesta lähtöä, koska meillä on nyt 4,5 tuntia siihen, kun laiva lähtee. Mutta nyt it's time to go. Tultiin syömään vikat sandwichit tähän paikkaan, missä käytiin silloin 1 päivä aikaisemmin. Me odotellaan tässä nyt vielä 1,5 tuntia ja syödään nää ja sitten voidaan lähteä kohti laivaa. Tässä näkyy Kanasämpylä. Nää oli ihan sairaan hyviä silloin, sen takia me tultiin uudestaan tänne. Tultiin meidän viimeiseen hotellimajoitukseen Galapagossaarilla ja siis oli ihan kauhea laivamatka. Ihan siis se laiva keikkui ihan puolelta toiselle ja Riku pakkasi matka-aikana meidän tuohon vesipussiin kaikki niinku rahat ja passit ja luottokortit ja kaikki. Koska siis fiilis oli oikeasti ihan maailmanloppu ja sellainen, että me joudutaan varmaan hyppää sieltä veneestä. Tai että se varmaan vaan kaatuu ja me joudutaan jotenkin tulee sieltä omin neuvoin sit pois. Mutta kaikki hyvin selvittiin. Nyt ollaan täällä. Lähdetään vähän tänne kaupungille katsomaan. Siellä oli joskus kyläjuhlat ehkä alkamassa. Niin mennään sinne ja syömään. Ja tää huone on tosi vaatimaton nyt, mikä me otettiin. Halvin, mikä löydettiin, niin 9 yöksi. Mutta mä voin nopeasti näyttää tän. Korjauksena ei tämä nyt ihan halvin ollut, mutta kuitenkin. Niin tällainen tästä tullaan sisään ja sitten tuossa Riku ja tässä on 3 sänkyä ja täällä on jo meidän kassit auki. Ja sitten tässä on tämmönen hyllykkö, täällä on tämmönen pieni vessa. Täällä on aika kamala haju täällä koko huoneessa, mutta onneksi täällä on kuitenkin toi ilmalämpöpumppu, niin saadaan vähän freerattua tätä huonetta. Tässä on meidän kämpän ovi ja tässä on tällainen pieni puutarha-alue. Ja hotelli Respaa. Ja tästä noustaan suoraan tähän pääkadulle. Tuolla suunnassa on toi ranta ja laituri. Ja tuolla suunnassa on sitten se meidän ekan kerran kämppä on tuolla suunnassa. Mutta nyt me mennään jonnekin bisselle. Tässä on sairaala. Me käytiin tuolla merenrannassa, niin
juomassa yhdet koktailit sen kunniaksi, että säilyttiin laivamatka hengissä ja nyt mennään sitten syömään. Oli just kiva, nähtiin vikan illan. Nähtiin viimeisen illan auringonlasku tosta pöydästä, vaikka ei se aurinko nyt niinku siihen just laskenutkaan, mutta kuitenkin. Me tultiin viimeiselle aamiaiselle meidän lempparipaikkaan. Syömään meidän lemppariaamiainen. Me käytiin vikan aamun aamiaisella. On tosi haikea fiilis, koska nyt me nähtiin varmaan vikaa kertaa merileijonaa, vikaa kertaa iguanoja ja vikaa kertaa käppäiltiin tuolla rannassa, me ostettiin vähän tuliaisia, meidän oli vähän kiire, mutta saatiin kaikki mitä haluttiin ja nyt mennään kämpille ja laitetaan itsemme valmiiksi ja otetaan taksi lentokentälle ja toivotaan, että se onnistuu, koska kaikki menee normaalisti semmoisella bussilla, mutta me ei haluttu mennä niin aikaisin, niin me kokeillaan nyt ottaa taksi, niin toivotaan, että kaikki laivayhteydet ja jatkobussiyhteydet sinne kentälle pelaa sit ihan hyvin. Mutta joo, haikeeta, mutta tosi myös ihanaa mennä nyt New Yorkiin tai ihan erilainen lomatiedos siellä. Mutta joo, mä kuvailen tästä vielä tätä nyt sit matkaa täältä eteenpäin, mutta varmaan teen niin kun just omat videot per saari, niin Galapagos-osuus varmaan jää nyt sitten tähän näin, koska nyt alkaa sitten ihan tosiaan eri meno New Yorkissa. Oikeesti tässä on se, millä me ollaan selvitty tää matka, niin tää on tää Hydrosec-ripulilääke. Niin tätä suosittelen oikeasti kaikille, ja se on kaupallinen yhteistyö, vaan ihan oikeasti tarvitaan tätä tuotetta. Ja ollaan ostettu ja hyväksi todettu. Ilman tätä niin en suosittele kokeille olemista Galapagossaarilla.